Kanssakäyminen sosiaalisessa mediassa on todellakin arkipäivää, ja koska uudessa OPSissa tullaan edellyttämään eettisten kysymysten käsittelyä juuri näissä arkipäivän asioissa, meidän tulisi koulussa käyttää näitä medioita, jotta oppilailla olisi valmiuksia käyttää näitä. Kun olemme rekisteröitymässä esimerkiksi tähän Twitteriin, niin törmäämme aika nopeasti tähän ikärajaan. Ja se on tässä Twitterissä, niin kuin monessa muussakin, 13 vuotta. Ja miksi juuri 13 vuotta? Tähän on erityinen syy. COPPA, eli Children's Online Privacy Protection Act, luotiin juuri tällaisia tilanteita varten. Eli kun lapset eivät nuoressa iässä vielä tiedä, mitä heidän tulisi kirjoitella sosiaaliseen mediaan, minkälaista tietoa heidän tulisi paljastaa. Ja sen takia olikin järkevämpää, että kiellettiin kaikki. Tämä on jo vuonna 2000 tehty ja maailma näyttää hiukan erilaiselta tänä päivänä. Tässä Online Privacy Protection Actissa edellytetään kaikilta palvelun tarjoajilta sitä, että jos heidän palvelujaan tarjotaan alle 13-vuotiaille, heiltä edellytetään aika paljon valvontaa ja tarkastelua. Ilmaispalveluissa ja suurin osa tämän päivän sosiaalisesta mediasta ovat ilmaispalveluja ja mainosrahoilla pyöritettyä. Sen takia he rajaavat pois alle 13-vuotiaat. Ja se on ainoastaan tämän COPPAn takia. Vaikka sisältö näissä medioissa olisi kuinka järkevää, kuinka kilttiä, kuinka tärkeää, niin tämä COPPA estää tämän käytön. Miten tulisin sitten opettajana suhtautua tähän? Tämä COPPAhan ei oikeastaan rajaa sisällön näyttämistä oppilaille, vaan se rajoittaa ainoastaan oppilaiden tilien luomista ja sitä, mitä lapset voisivat kirjoittaa tähän tilin profiiliin. Se ei rajoita sitä, että sinä voisit käyttää omaa henkilökohtaista tiliä tai luot juuri opettajan työsi varten tilin tähän Twitteriin ja käytät sitä yhdessä luokan kanssa. Te voitte hyvin käydä Twitteriä läpi. Sinä voit opettajana etsiä näitä twiittejä ja voitte lukea, voitte keskustella näistä. Ja tällä tavoin täytät ne edellytykset, joita OPSI asettaa näissä TVT-käytössä.